Tämä on nyt niin kuin tavallaan viety seuraavalle tasolle tämä yhteistyö. Jisse toimitti meille oppimisympäristön ja se tuli meille velotuksetta. Meillä on nyt toimiva rakennusautomaation oppimisympäristö täällä opiskelijoita varten. Koko lahjoitushanke oikeastaan lähti siitä liikenteeseen, kun mä kävin täällä tutustumassa viime keväänä. Pääsin käymään täällä luokkatilassa katsomaan, että minkälaisilla järjestelmillä ja laitteilla täällä opetetaan tällä hetkellä. Ja tajusin sillä käynnillä, että opetuksen laitetaso on aika jälkeen jäänyt siitä todellisesta tilanteesta, mitä tällä hetkellä työmaalla ja projekteissa mennään. Ja siitä lähti sitten idea, että tämä pitää viedä täysin uudelle tasolle, että saadaan opiskelijat sitten kiinnostumaan ylipäätänsä koko alasta ja saadaan sitä kautta lisää hakijoita myös meille. Ollaan oltu alusta asti nyt rakentamassa tätä ympäristöä tänne ja ollaan muutama pieni työpäästö alkuun nyt tekee, että vähän ilmanvaihtojuttua ja sitten vesikiertopatteri virtämään ja sitten meillä on toi Vakki pääkeskus tuossa noin niin yhdistetty sitten siihen ja pistetestattu sitten, saadaan ohjaukset toimiin oikein ja vähän tutustuttu siihen hommaan sitten. Jouni on perustanut yrityksen joskus yli 20 vuotta sitten. Heti siitä alusta lähtien on tehty yhteistyötä ja meidän opiskelijoita on ollut Jissillä hyvässä oppimassa, harjoittelemassa ja työllistynytkin sinne huomattavia määriä. Työharjoittelu alkaa seuraava nyt tässä joulukuussa, niin mä pääsin itse asiassa Jissille itse. Oliko se jotain muuta tekijää, minkä takia harjoittelu on nimenomaan Jissiin? Oliko se sulla tavallaan ykkösvaihtoehto vai miten se meni sulla se prosessi? Kyllä se oli ykkösvaihtoehto alusta asti. Et tietysti tiesin, että kysyntää varmaan paljon sinne on ja halukkaita, että voiko sinne päästä, mutta mulla kävi hyvä tuuri. Pääsin sinne ja meillä on siis näytöt rakennusautomaatiosta ja moottorikäytöstä, niin se rakennusautomaatiopuoli onnistuu varmasti todella hyvin sitten Jissillä. Kyllä ylipäätänsä koko ala on semmoinen tulevaisuuden ala. Koko ajan EU-vaatimuksista ja muualtakin tulee regulaatioita kiinteistöjen energiamittaroinneista ja valvonnoista lähtien. Eli ala on kasvua ja varmasti riittää tulevaisuudessa töitä sillä puolella, että se on iso tekijä tälle. Että meillä on tässä viimeisen 20 vuotta ollut vahvaa kasvua johtuen juuri tästä syystä ja tulevaisuudessa tulee jatkuun entisestään. Ja totta kai sitten meidän yrityskulttuurilla, mitä on rakennettu, niin pyritty sitten semmoinen porukka kasaan, mikä viihtyy ja tykkää alasta. Että se on meille tosi tärkeää, että ihmiset tykkää olla töissä. Se on meidän juttu.